Mikkelin maatalousnäyttelyn kotieläinosastot olivat sekä laadultaan että lukumäärältään edustavat. Näytteillä oli maamme parhaimpiin kuuluvia yksilöitä. Mikkelin ympäristössä on 70% Ayrshire-lehmiä, ja siksi näitä nähtiin valtaosa myös näyttelyn nautakarjaosastolla. Ankara alkukarsinta oli suoritettu, ja vain 250 maitorasvakilon ylittäneet oli kelpuutettu mukaan. Myös muut kotieläimet esittäytyivät. Näyttelypitäjä on viime vuosina tullut tunnetuksi hyvistä lammastaloistaan. Emakotkin olivat komeita, sattuipa niiden parissa eräs iloinen perhetapauskin näyttelypäivinä, peräti 15 porsaan pahnueen muodossa. Mikkelin näyttely saavutti erinomaisen yleisömenestyksen, lähes 40 000 katsojaa 2 päivässä. Maamme vanhin liha-alan keskusliike oli sijoittanut näyttelynsä maailman suurimpaan lihapurkkiin. Yleisöä kävi Karjakunnan näyttelypaviljongissa lukuisasti, tutustuen teollisuuslaitoksen lähes 200 tuotteen edustavaan valikoimaan, joka käsitti eineksiä, lihasäilykkeitä ja makkaroita. Vilkasta oli myös näyttelypankissa. Täällä perehdytettiin yleisö monella eri tavalla säästämisen aakkosiin. Mikkelin säästöpankin maksupalvelutili oli myös ahkerassa käytössä. Ansaittua huomiota herätti Suomen suurin kultarahakokoelma. Se käsittää 770 rahaa, joista vanhin on Persian hallitsijan Xerxeen lyöttämä. Näytteillä oli myös säästölippaiden kehitystä kuvaava sarja. Säästölippaidenkin lanteilla on saatu suuria pääomia yhteistä hyvää edistämään. Pankkitoimintaa esittelevät lehtiset kertoivat säästöpankkien merkityksestä yleishyödyllisenä koko kansan rahalaitoksena. Oman arvokkaan ja juhlavan sävyn antoi maatalousnäyttelylle tasavallan presidentin ja rouva Kekkosen vierailu. Maanviljelijä Taito Herttuainen piti tervehdyspuheen. Ja avauspuheessaan maaherra Urho Kiukas tähdensi näyttelyjen merkitystä herätteiden antajana. Niissä on mitä parhain tilaisuus havaintojen tekoon, samalla kun näyttelyt antavat kuvan paikkakunnan valistuneisuudesta ja kehitystasosta. Koneparaatissa nähtiin aluksi Keskon maahan tuomat Far-leikkuupuimuri ja voimakas nelipyörävetoinen Nuffield-traktori sekä mielenkiintoinen diesel-traktori-uutuus. Maatalouden viimeisimmät koneuutuudet esiteltiin koneparaatissa. Englantilaisen David Brown-tehtaan valmistamia traktoreita työkoneineen sekä asiakkaiden neuvontaa ja asentajakoulutusta suorittava kiertävä traktorikoulu. Tasavallan presidentti tutustui perusteellisesti näyttelyyn. Ulkolaita moottoreita oli montaa eri kokoa. Työnäytöksissä Mikkelin auton 45 hevosvoimainen traktori suoriutui moitteetta tehtävästään kivikkoisesta pellosta huolimatta. David Brownissa on pyörän luistoa ehkäisevä laite, joka huomattavasti vaikuttaa tuloksiin. Mikkelin pitäjässä on hevonen lähes jokaisella tilalla, kerrottiin valtion päämiehelle, mutta varsoja vain puolet tarvittavasta määrästä. Kiinnostus hevoskantaan on kuitenkin lisääntynyt, joten hevoskatoa tuskin tulee lähivuosina näille seuduille. Suurelle yleisölle tehtiin näyttelyssä monella tavalla tiettäväksi, että nestekaasun avulla nykyaikana voidaan keittää, paistaa, valaista ja jäähdyttää. Lämpöarvo on hyvin korkea ja kaasua on saatavissa kautta maan.
Saunan kiukaat lämpenivät ja makkarat paistuivat nestekaasulla. Kotikutoisten pukujen esittely kertoi siitä työstä, mitä Mikkelin läänin kotiteollisuusyhdistys on tehnyt kotikulttuurin hyväksi. Teini-ikäisen toivepuku. Metsäliitto oli tuonut näyttelyyn koko toimintaansa ja teollisuustuotteitaan esittelevät paviljongit. Toisessa tutustuttiin uusiin rikkaruoho- ja vesakkomyrkkyihin. Lastulevypaviljongissa herättivät huomiota tästä materiaalista suunnitellut kattotuolit. Osastolla annettiin yksityiskohtaista rakennusneuvontaa. Levyt on kyllästetty tulensuoja-aineella, joten ne eivät syty kovassakaan kuumuudessa palamaan. Vanerista tehty moottorivene oli yleisen mielenkiinnon kohteena. Vene painaa vain 125 kiloa ja saavuttaa 18 solmun nopeuden. Maatalouden uskollisia työntekijöitä muistettiin ansiomerkein. Maaherra Kiukas ja agronomi Tolonen suorittivat jaon. Näyttelyn erääksi kohokohdaksi muodostui historiallinen kulkue, jossa oli 200 henkilöä ja 17 eri pääryhmää. Edellä kulki muinaissuomalaisia, lappalaisia, karjalaisia ja hämäläisiä, ja sitten kuvattiin Savon heimon syntyä. Toiminnanjohtaja Erkki O. Häkkinen oli laatinut sen käsikirjoituksen. Talonpoikia ja Flemmingin huoveja. Seurakunnan elämää piispa Antti Juhana Hurnbori ja kirkkoherra Bernhard Salin seurueineen. Eversti luutnantti Carl von Fiant ja kadetit.